lähti kuule mun polkuni paikka tulee. Mä selvitä solmuni, vaihtanut maisemaa, valaisemaa. Mut koti kyllä tuu vielä palaamaan, kesäsi eräisin päässä moikkaa. Vanhoja koti poikii, yhdessä kerätään voimia talven varten, kun pitää taas vaan toimia. Sanotte musta ei tule mitään, mut musta tuli minä. Mies joka unelmistaan lujasti kiinni pitää. Ei, mun ei tarvi pelkää, vaikka paskaa niskaa lentää. Mulla on vaan läheiset vieressä, jotka paikka tulee. Mua taputtaa selkää, on entistä vahvempi. Päivä päivältä eilistä vanhempi, vaikka huomin on seilistä sankempi. Mä oon entistä valmiimpi, en halu kantaa kenellekään kaunaa. Kun loppupeleis me päädytään kaikki täällä vaan lopult hautaan. Joten uskova rauhaan, vaikka maailman tilanne sekasiin niinku natsia aikaa. Mitä sai aikaa, kun saatana raikaa maailman ympäriltä rauhan raivaa. Elämä ei oo aina niin sievää, jos eksyy omalta tieltään. Mitä mukaan nuori poika, mitä elämästä tietää? Mitä nuori poika elämästä tietää? Tuplavuoroja, unettomia öitä. Moni silloin miettii, et onko kyse tästä. Mikä merkitys on oikeastaan koko elämässä? On läsnä, tässä, kaikessa mitä oot tekemässä. Vaikka kusipäät ois sua estämässä, ne on alisuorituja elämässä. Tee mikä tuntuu oikealta, älä seuraa massaa sokeana. Haluut olla jotakin muuta, kun pelkää nahkaa luutta. Ota haaste vasta, vaikka et ois voittamassa. Se ei estä sua koittamasta, vaikka elämästä kuinka turpaa saisit. Nouse ylös, ala uudesta painii. Ai niin, on tärkeintä olla, tärkeintä olla mä itsensä. Sillä meille rooli ylläpitävät jäpät on pelkästään pellejä. Ne on neuvoja teille, neuvoja meille, neuvoja kaikille. Elämässä eksyneille, elämä ei oo aina sievää, jos eksyy omalta tietää. Mitä mukaan nuori poika, mitä elämästä tietää? Mitä nuori poika elämästä tietää? Ja elämässä on tehty niin monta, että parempi ottaa opiksi, joten mä en nyhi lostaa tekemään mitä mä en niitä pystynyt hoitaa. Asioita, joista jäi paska makku suuhun ja levy soimaa. Pää täynnä on ajatuksia, mihin niistä mä tarttusin. Pitää opetella halliten kaossa ja ottaa josta karku niit. On hyvä miettiä mistä puhaltaa ne tuulet, kun luultavasti nää tiedät paljon enemmän kuin luulet. Hei, älä laske sun askelia, varsinkaan harhasia. 10 epäonnistumista vastaa varmasti jalan sijaa. Sinne minne ikinä oletkaan menossa, kohta ihminen ihmisenä, olethan nelossa. Nyt on aika tehdä sitä ja tätä, aina pitää olla vähän erikoisjävää. Eli en mitään enää roikkumaan jättää. Se meinaa, että voi kasvua odottaa, jos eilinen pikkusen olottaa. Voit omia panoksia se korottaa, anta niiden junnuja jolottaa. Mitä nuori poika?